Vähän tuli romua. Voitais huutokauppaan nää. Autohan jäi tänne kaseks. Mitä jätkät on sanonut aikaiseksi, koska mä en oo nähnyt tota Silviaa sitten sen jälkeen, kun mä jätin sen tänne niin sanotusti huoltoa. Turussahan se ajettiin metrin lyhkäisemmäksi, niin katsotaan mitä jätkät on sanonut aikaiseksi. Moi! Tämähän on jo ready täällä. Kato, ei normu. Tää on ihan ku rännyy. Tai miksi tässä vilkut vielä? Eikö nää jarruvalot? Oliks meillä lisää jarruvalot tuolla? Oli. Ai niin, aivan. Tämähän on niinku ihan vimpan päältä. Hei! Kuvaaja, hovikuvaaja. Hei! Markus, kato. Eikö tonne? Just katsoin, mihin sä kuvaat. Kuvaa vaan silleen, että sun pää näkyy. Mä näen täältä. Mun pitää kuvaa pikkasen eri asennon. Sä oot tehnyt paljon töitä. Kiitoksia. Pitäisikö tuot kattoo tuota kaasupolia, jos mä yllätän tästä pohjasta? Niin, mepä istu sinne ja panoppa kaasupohjaa. Onko se tyyne missä tässä tuolla? Otetaan siitä vielä tonne selän taakse. Tätä penkkiä voi nostaa ylöspäin kanssa. Ei, mut sit se kulma menee tuolla huonosti. Ajatko sukkasille? Näitä ajetaan aina vähän sukkasille. Kato, tässä on ongelma. Mun kantapää nousee. Sitä ei saisi ikinä tapahtua. Kun kaasu on pohjassa, niin mun kantapää nousee. Sulla on pieni jalka. No. Tuolin pitäis olla alempaa. Aivan. Siis, ja meillä on aivan naurettava ongelma tässä. Mikä on ollut jo 2 tai 3 vuotta. Kaasu ei mene pohjaa. Sen takia ollaan vähän kaasuläppää sinne sähköstä ja manuaalista ja hipskapperää. Mutta toi pitäis saada tosta pois. Toi on niinku seuraavaa kisaa varten, niin tämä pitää hävittää sitä. Toi on vaan niinku tiellä tossa. Sitten se on sulle onnokkaasu. Ei ole. Se ei oo onnokkaasu. Tää on liian pitkä. Miten me voitais tehdä tolle? Laitetaan sille palkkijalan alle. Me laitetaan. Mä en saa kaasua pohjaan! Harjoittelen. Karakesopista tuli uudet ovet. Kaukosen kanssa törmäiltiin viime vuonna. Niin lasikuitu ovet vähän kevennetään. Paina kaasu. Pitää laittaa sitten tää karakesopin päälle. Paina kaasu. Karakesopin täällä. Oliks meillä kiire? Tässähän on hyvä. Mä menin kuin isä äitiin. Oliks toi K18 läpi? Ei kai, junnut ei tajuu. Sitten tulee kommentti. Tajuu teippari pro. #teipparipro. Noin. Ei kun hyppää kasin. Mä en jaksa vielä kiinnittää, sit saahan turhaa irrottaa. Parempi. Paljon parempi. Kauastankaan oli taisteltu. Pari vuotta. Kauan me ollaan ajettu? 4 vuotta. No menihän tossakin aikaa. No, oivalluksia. Mulla on tässä somehetki keski. Ai nyt tässä tuntti seis. Se on tosta vaan. Lähetti. Sun rekkipää. Eli sit siitä varikko pystyy 2 tuntia, se 12. Sit siitä majapaikalle 1, nukkumaan 2. Onnistuttiinko? Miltä syöminen? 3. Ei ihan ajamalla tätä aikataulua kiinni, voi kertoa. Kyllä nämä kisat ratkaistaan varikolla. Laitetaan vähän miten pojat tekee ison maailman malliin näitä hommia. Laitetaan vähän vaikutteita Heinoselle. Laitetaan parhailta vaikutteita. Seinäjoelta erittäin iso kiitos. Mikä näköinen on iso kiitos? Ihan vaan kysymyksellä. Niin, ja myös se on iso kiitos. Näytti vähän hämärää.
Ai sellainen on iso kiitos. Katsotaan millain tänään menee harjoittamaan. Aivan. Tiedättekö mistä totana, niin tietää, että ollaan moottoriradan lähellä? Viimeiset 500 metriä on joka helvetin radalle hiekkatietä. Aivan joka rata Suomessa. On asfalttirataa, on asfalttitietä sinne. Mut sitten, se viimeinen 500 metriä. Sinä oot puunannut auton hienoksi ja ajattelet, että ei tuu pölyä mistään, kun asfalttirataa loppuun asti, niin ei. Kyllä se on ihan satavarma, että viimeinen 100-200 metriä on hiekkatietä. Ihan satavarma. Mihinkään me tää sirkus nyt sitten rakennetaan? Sieltä tulee Tuukka. Tota niin, sä voisit mennä tuonne Keskikorven vedän. Joo. Mä tuun sinne. Sinne suunta. Elikkä tuolle vasemmalle reunalle, niin siihen leiriä pystyy. Joo. Ehrittiin. Niko. Tai sit vois ostaa... Teltta pystyy. Se puhelin kiinni, soitellaan, heippaa. Kamera veks. Ei kun mulla on kamera kädessä. Ei kun kamera. Ottakaa ilmaa sen, niin se liikkuu paremmin. Ja mäkin paremmin. Nikokin on ilmassa. Onks meillä jotain täällä kiinni? Ois riittänyt töi halinkin asiat. Niko keksi kun rekan peräs luki pitkä, niin tohon pitäis laittaa klasterin perältä lyhyt. Tähän ne tuli. Hä? Eihän me nyt tiimiin jätetä. Aivan, mihin mä joutuisin ilman näitä? Mä saan pressuun ees asfaltille ilman tiimiä. Oletko vaan kohdannut Nikoa? Hihitely itekseen. Varmaan menee auttamaan sinne. Mä kuvasin tuolta perältä, mut mä olin niin hyvä kuvaaja, ettei mulla rekki ollut päällä. Joo. Ei se edes mennyt niinku sisään ollenkaan. Se on yllättävää, että kaksi rengas tippuu ensin ja ei mitään. Siis meillä hävisi koko perä. Teillä lähti kyllä kaikki. Hybridi. Klei. Ei se osaa Lontoa kirjaa. Se on eri maan kieltä. Se on. Saatiin homma rokkaa, kun tiimi tuli paikalle. Tulee vaan ihan itsestään vaan. Jäätä! Oho! Maksatko 500? 500 me selvitään siitäkin. Noniin. Jo kolme varatusta saat ottaa ja 1,5 tonnin lasku voi ottaa, niin me voidaan 3 kertaa käynnistää täältä näitä alueita. No vissiin paalu. En tiedä kenen rahoilla tässä nyt mennään. Sä säästit majoituksen. Aivan. Niin. Katsotaan minkälainen hotelli on ensin. Siihen väliin. Onko se Niko hyvä se eka väli? Mä tehdään tähän eka. Onko se hei sama kokonen se neljä siinä kuin toi toinen? Oota. Jätetään tähän se hei. Tässä on hyvä väli. Tähän eka väli. Tähän eka. Onks tää hyvä väli? Tää on hyvä väli. No niin. Driftingia. Ollu Nikonkaan kovat skabat. Niko, voitot on mitä? 1-1. Ollaanko 1-1? Hei, viimeksihän meidän kamppailut jäi tänne Jokohamaahan, sä muistaakseni käytet. Ainakin tää lukee renkaan. Toivottavasti päästään samalle puolelle kaavioon. Täällä pystyy ajaa kylki kyllä. Arvan mikä on taktiikka tähän kilpailuun. No. Yritän painaa kaasun pohjasta. Ei oo varikkoa ei edes näy enää, kun te laitette nuo isot liput tuohon pieneen. Mä oon really sorry. Paljon. Kuka sikiästi ensin? Me lähdetään poikkeen, niin voitte sitten tehdä mitä teet. Mä tiedän mitä, mihin syyttävä sormi sitten. Meidän varikko löytyy tuolta männiksi. Tää korkealle, niin sain. Nyt mä vasta tajusin, että nää palathan oli aivan osina niinku siellä Turussa. Ja mä olin kauppaamassa näitä niinku huutokaupalla niinku tämmösiä ihan niinku... Siis tässä on nimmarikin tässä näitä. Tää oli semmonen niinku ihan pikkupalainen. Nyt se on yksi osa tätä puskuria. Tost vaan. #tostvaa. Copyright Finrip. Kuka sen on keksinyt? Sinä. Senkin. Sä oot keksinyt jo 2 hashtagia. #FinriftisBack. Mä rupean laskuttaa näistä hashtageista. Et muuten rupea. Se oli joku muu, joka sen keksi. Prolika tulee. Ei nää ilmaisia nää mun jutut on. Minkä kokoiset hashtagit vedetään? Lasku tulee sen mukaan. No Niko tässä morjesta. Mä varasin sen huoneiston tai sen niin. Mä nyt oikein ihan varma, että missä päin se nyt sit on. Me ollaan tämmösen rengastien louhekkoon niinku luiska alas. Okei. Oliks toi suihku jo missä päin se niinku... Eikä ihan nuolla, kun naurattaa niin paljon. Niko kysyi, että onks se suihku sitten missä? Nyt on sitten vimosen päälle pojat on majapaikka.
Eikö joo, se on tiukka. Suihku on tuolla ja kämppä on tuossa. Siis onks tää kämppä? Se on kämppä ja suihku on tuolla, missä Niko meni tuolla. Ei jumala. Ja vessakin on varmaan siellä. Niko, onko nyt budjettiratkaisun? Nyt on pohjat, Niko silleen rehellisesti. Niko, ensi vuonna kun sä saat kisakalenteri, niin tiedätkö mitä sä teet? Sä varaat joka ikisen vitun majoituksen valmiiksi koko vuodelle ja maksat ne kerralla. Niin meidän ei tarvi ihmetellä tällaisia vitun kellarikämppiä tää pitkin poikin vitun Seinäjoen peräkyliä. Onko tossa ikkunalla, onko tossa vaan verho huvitsi? Ja verho. Tänne on kyllä kuollut joku tänne. No sit se vessa ja suihku. No niitä te ette halua nähdä. Mennäs katto. Welcome to my rip center. Nyt on Seinäjoen täältä tonne niin... Tää huumori ei vissiin riittänyt ihan Samille asti. Aika luvata Niko. Meillä kato. Meillä pesukoneet on täällä näin. Siinä on linkousjutut on ja kato kaikki vaatteet pystyy laittamaan sinne. Mitä sä olet narpeessa? Tuu mä nukun tää. Mitäs tässä? Tänne joku kuollut tänne. Tää tapettu joku saatana tänne. Sitten kyllä tätä en ihan ymmärrä, mutta tota noin, niin tää on ihan let's go. Oliko se hotelli tossa kuinka? Vähän positiivisuutta. Vähän positiivisuutta. Vähän let's go, meidän kitaan. Ei vittu, kyllä sähkäriksi jäi. Varaa johto, menettekö täs sinne? Niin. Kuvitellaan, että tää on jotain paljon parempaa, miltä tää nyt näyttää. Huomenta. Tää meidän majoitusratkaisuni. Ei ollut ehkä ihan 6/5. Ei vittu. Toivottavasti tonne tarina ei ikinä mennä. Se ei pelkästään näytä sellaiselta, vaan se on. Mites tuota... 100 kertaa herännyt yön aikana. Oliks hyvä majoitus? Miten? 6/5? Ei, no... 6/0. No comments. Oh. Käydäs. Olis vähän katto. Hyi helvetti. Hirveen homeen haju. Tää pommi sue. Mites toi on? Yö. No, täytyy lähteä pihalle vähän lämmittelemään. Mä kävin hengittää äsken pihalla. Sama vika. Toi majoitusvalinta. 6/5. Mä tapaus tänään. Varmaan 5 sekuntia saa etumatta. Täällä ei huumori riitä tähän mun reittivalintaan niin sanotusti, että voi olla tehdä niinku seuraava yö tai kyllä täällä nukuta. Tuohan tää niinku hieno paikkahan tää, mutta happi täällä ei kulje yhtään. Mites sä oot vaihtoa renkaas tänään saatana? Tää ei ollu ihan 6/5 juttu. Kaikki täyttää palauttaa Outille toimintoon. Mahdollisimman nopeasti, että leiskalla on jotain kerrottu. Aina pitää vähän olla rautalanka virityksessä. Tässä on sähkö. 10-20 harjoitus. Valmiina varikolla. 2 minuuttia sitten. 3 minuutin päästä ajamaan. Ei muuta kuin lämpöiseksi noin. Joo, auto käymään. Aika veikeetä. No mut nyt se on niin erilainen toi. Ei kosketa vielä paineisiin, kun ei tiedä rupeeks sataa vai ei seuraa. No joo. Katsotaan vähän keliä.
pitää vaan malttaa siellä ulkopuolella. Niin. Mut jos menee hyökkäyslinjalle tai painaa kaasun kanssa, niin täkki ajautuu niinku etulinjalle. Eli pitää vaan yrittää rauhallisesti olla siellä niinku ulkona. Mä näen, että se oli niinku äkkipikaisempi nyt. Se toi on... Niin, se näki. Joo, niin nyt se pitäis ottaa keulasta niinku pitoa pois. Mä en tiedä mitä tossa nyt tehtiin, kun keula on nyt erilainen kuin ennen. Nyt pitää mitata toi keula. Ja katsoa, että miten me saadaan keulat pikkumäkin tuolle. Säädettiin pyörän kulmiin tai eilen, vai milloin se oli toissapäivänä niin pitävämmäksi toi. Mut nyt huomattiin, että se ei sovi mun ajotavalle kyllä yhtään. Että täytyy ottaa keulas tähän pitoon pois ja saa sitten rauhallisemman näköiseksi tota, että ei ole liian tökeröä. Vaikea rata. Siellä on niin paljon vaihtuu toi. Siellä on vesilätäköitä ja pitoa ja vaikee. Katsotaan. Sulla on enemmän pitoa siellä nytte. Siellä on kamperi miinus 4 astetta. Joo, ihan pitusta. Niin, meillä on ollut 2.6 ennen. Ja silloin se oli sulle, sun mielestä hyvä aja. Joo. Eli 1.5 milliä. Niin, ei kun 1.5 milliä nostetaan tolppaa. Tai 2 astetta nostetaan tolppaa ylöspäin. Kun pyörät kaatuu niin sisään, niin nyt sen takia se taas liimaa sen keulan kiinni. Tahtois käydä kokeilemaan, että miten ne säädöt toimii. Ettei käy silleen, että kokeillaan lajitteluissa, miten ne säädöt toimii. Sekin on mahdollisuus. Thank you.
seinällä. Ei pääs tarpeeksi lähellä. Väärä ajoli. Harmittaa, kun ei saa onnistumisia. Ajolinjat menee pieleen. Vaikea keli, mutta ei ole tullut sellaisia tuon sateen jälkeen yhtä onnistunut. Down, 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 down
paras veto niinku ikinä. No niin. Mä menin äsken liian aikaisin. Mä oon laittanut kaikki yli kolmosella, niin nyt tippuit yhden vaihteen vähän alemmas. Niin sanoks sulle joku niin? No niin, vedetään. Päästiin jatkoon. Otin oikean vaihteen, niin pääsin jatkoon. Lajittelussa kolmosella yritin ajaa. Nyt ajoin kakkosella ja joo, se oikea vaihe tälle radalle. Ei oo pienestä, niin on pienestäkin. Mikä se on, mikä se heiluu? Tää oli irti vähän. Mä kiristin sen. Se oli pultti irti, mutta tai löysällä, mutta... Ei se mitään pahaa. Vanaa vaan. Vanaa vaan. Sulla on toinen auto, Niko. Ah, joo. Never drop down, drop down. Smoking high, am I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye.